No niin, tervetuloa tähän lehdistötilaisuuteen ja annetaan voittajajoukkueen pelinjohtajalle Sami-Petterille puheenvuoro. Noin katsomoon katsottuna ja nähtynä näytti siltä, että Veto pelasi parhaan ulkopelinsä tänä kautena ja ehkä koko parhaan pelissä. Mitä itse kommentoit? Joo, kiitos. No todella iso hatunnosto joukkueelle. Meillä oli viiteen päivään kolme peliä kiteereissua siinä välissä. Ja, et niin kuin viimeinen peli keskittyneen jämäkin, tietyllä lailla tunnetaso paras pienissä asioissa, niin se on niin kuin isoin viesti. Ja oli tietyllä lailla meillä vähän tässä niin kuin teemanakin, että kuinka me pystytään säilyttämään niin kuin taso tässä viimeiseen vuoropariin asti. Ja, ulkopeli on ollut mun mielestä ton näköistä pidemmän aikaa. Kyllä siitä tulee hyvillä lyönneillä, jos siitä tulee jotain, niin vastustaja pitää lyödä hyviä lyöntejä. Ja kyllähän kun Severi Lassila edessä niin, ja Heimonen lukkarina tänään, niin kyllähän ne aika mukavasti tuossa pelaa. Ja kuitenkin pitää muistaa, että Severillä taitaa olla kymmenkunta peliä vasta takana koko elämässään edessä. Että opin tiellä ollaan, mutta pieni askeli mennään eteenpäin. Ihan hyvältä näyttää. Sitten nyt sisällä niin Kanadan aloituspelin tyly aloitus eilen reeneissä, reenasi sitä tuossa reenin päälle vielä 15 minuuttia. Ja oli semmoinen tunne, että se menee. Mä sanoin Puputille autossa, kun tultiin, että se on Kanadan eka lyönnin jälkeen 2-0. Ja niin se oli. Että kyllähän siitä oli mukavasti jatkaa. Että ja Arttu Ruuska tuossa tuonut meille vähän pientä variaatiota tuohon sisäpelipelotukseen. Me on saatu Puutille nyt tilanne, että nyt on kahdessa pelissä kyllä ollut ruuti melko kuiva. Tärkeitä yksittäisiä juoksuja. Erittäin laadukas ottelu meille. Siltä se näyttää. Kiitos. Eero, mitenkäs itse kommentoit? No joo, ensinnäkin Vimperille onnittelut tänään. Kyllä paremmasta joukkueesta ollut epäselvyyttä. Ja kaikessa vähän takamatkalla, joka ikisessä asiassa. Ei sen kummosempaa. Että silloin kun antaa käsistä pikkasen niitä tilanteita ja niitä joku juoksukin sieltä, niin kyllähän tämmöinen Vimperin tasainen porukka niitä löi. Ja sitten joskus kun tuntui, että päästiin vähän kiinni, saatiin kahta palloa, niin sitten sieltä tuli sikät ja kumppanit löi vielä pallon väliin tiukassa paikassa. Ei siinä jäänyt tosiaan selittämättä tänään sijaan. Että Sami sanoi, että ollaan opin saunassa ja niin oltiin myöskin tänään oikein kunnolla, että ei enää putu kuin suihku päälle. Henri, oliko se tämä numero 5, jota olet kaivannut tässä lähetyllä koko kesäajan? Tai tuota uutta paikkaa ja peliä tietysti? No joo, niin kuin Sampi toisi sanoi, että saadaan molemmat takatilanteita vähän enemmän, että ei tässä kuitenkaan olla vielä ihan mitään historiaa tuossa kotiuttamisessa, että nyt on hyvä harjoitella tämä runkosarjassa sitten tiukoissa peleissä sitten onnistuu niissä ratkaisupaikoissa. Että nyt on pari peliä mennyt ihan hyvin, että tai puolitoista peliä, kun ollaan vaihdettu tätä järjestystä, niin niitä tilanteita tulee ja hyvin on mennyt, että tosi itse tyytyväinen. Ja sitten tietysti joukkojen pelissä täytyy sanoa, että kyllä nämä, niin kuin Sämpi sanoi näistä nuorista pojista, Heimonen, Ruuska, Lassila, niin kyllä tulee itselle sellainen olo, että se on aika vanha, kun katsoo niitä nuoria poikien temmeltämistä. Niin kuin peliinto kasvaa itsellä vaan, kun heitä katsoo. Se on niin mahtavaa ja niin kuin ulospäin varmaan näyttää, että meillä on tosi hauskaa, niin se kyllä todella on. Tässä on syntynyt aivan uudestaan itsekin. Hienolta tuntuu pelata tällä hetkellä. Kiitos. Matias, mitä tuntui pelata saarikentällä vastustajan paikassa? Mukavalta. Oli kyllä mukava tulla pelaamaan. Niin kuin sanoin tuossa ennen peliä haastattelussa, että aika erikoista tuntui mennä vastustajan puukoppiin laittaa kamppeen. Mukava oli kyllä pelata. Mitä sanot muuten joukkueen omassa suorituksessa? No, tehtiin liikaa pikkuvirheitä läpi ottelua. Ei Vimperin tasoista porukkaa sillä kyllä voita. Se nolla tilanne oli aika haastavaa tänään joukkueella. Heimosella pysyi toloppa hyvin ja Vimperi pelasi syvältä, niin ei siinä oikein. En tiedä mitä siihen olisi, niin varmaan läpi. No niin, kiitoksia. Oliko kysyttävää muilla? Ellei niin hepaa. Kiitoksia ja turvallista kotimatkaa sitten.